Kaikki meistä varmaan tuntee jonkun sellaisen henkilön, jolla on aivan mahtavan tarttuva hymy tai nauru. Niin täällä meidän animaatiostudiolla mun työpari Joonas Utti ehdotti mulle, että olisiko meidän mahdollista tartuttaa naurua ja iloa samalla tavalla animaatiohahmon kautta. Ja siitä syntyi tämä hahmo nimeltä Kikattava Kakkeeni, joka on hahmohjelman metsän pienin otus, mutta sillä on mahtava supervoima, joka on iloinen asenne ja tarttuva nauru. Me ollaan oikein ylpeitä ja iloisia, että me voidaan tuoda Kikattavan Kakkeeseen avulla näin joulun aikaan paljon iloa ja hymyä kaikkien suomalaisten perheiden elämään. Koko työryhmän puolesta, hyvää joulua!